Tässä on mun keho. 175 senttimetriä, 78 kiloa. Tässä on mun lattajalat, joita ei pysty korjaamaan ja jotka aiheuttaa mulle esimerkiksi selkäkippuja sekä osaksi sen, että mun jalan koko on 43-45. Tässä on mun murtunut jalka, joka muutti mun elämän. Tän jalan heikkous on se syy, miksi mun koko elämä on sekaisin. Ja tän jalan takia en ehkä koskaan enää juokse. Tässä on mun sääret. Ne on 360 päivää vuodesta karvaset. Tässä on mun polvet. Ne taipuu yli ja naksahtaa 100 kertaa päivässä. Tässä on mun reidet, jotka oli vielä joskus vahvat. Nyt ne on vaan läskiä ja roikkuvaa nahkaa. Mietin vuosia, kuinka saisin näiden väliin tai-käpin. Lopulta sain vaan raskausarpia. Tässä on mun perse. Myös siitä lähti lihakset mun tapaturman takia. Mun geeneissä kulkee muutenkin perseettömyys, joten en voi tehdä instaan pyllyposeja. Mulla on ollut vuosia akne ja voin kertoa, että kaikkien akne ei ole naamassa. Mulla se oli perseessä. Tässä on mun selkä. Myös tässä oli akne. Stressasin joskus mun selkäläskeä niin paljon, että jos en pystynyt tarkistamaan tunnin välein näkyykö niitä, sain hermoromahduksen. Selän takia olen käynyt myös lukuisia kertoja fysioterapeutilla. Koska mun löysien nivelten takia mun selkä ei oikein kestä mitään. Tässä on mun maha. Siinäkin on raskausarpia ja läskiä ja ei-lihaksia. Ja vaikka tää vatsa treenaa useasti viikossa ja tekee helposti 50 vatsalihasliikettä minuutissa ja jaksaa lankuttaa minuutteja, siinä ei ole sixpackia. Tää vatsa pitää mun heikon selän pystyssä joka päivä. Tässä on mun tissit. Ja vihdoin ne on mun omat. Mä kerron siitä joskus lisää. Tässä on mun kädet. Tässä on mun sormet, joiden kynnet jäisin päivittäin. Tässä on mun normaali käsi. Tässä on se, jota on leikattu 9 kertaa. Tässä kohtaa on mun sydän. Mun sydämessä on pieni reikä ollut siitä asti, kun mä synnyin. Ja sit siinä on geenivirhekin. Tässä on mun leuka. Tääkin on omalla tavallaan geenivirhe. Nimittäin kaikilla meidän suvun naisilla on 2 leukaa. Tässä on mun naama. Tässä on mun hyppyrinenä. Tässä on mun ei-trendikkään pienet huulet. Tässä on mun kahvista kellastuneet hampaat. Tässä on mun vihreät silmät, jotka ei ole 8 vuoteen nähnyt kunnolla omin avuin. Tässä on mun korvat, jotka on ollut puoli vuotta kipeät, mutta lääkärin mukaan oppikirja-aineista. Ja joita koristaa tällä hetkellä 22 milliset venytykset. Tässä on mun kulmat, joita ei jaksa nyppiä, koska ne kasvaa päivässä takaisin. Tässä on mun hiukset. Ajoin pääni kokonaan kaljuksi, kun lähdin inttiin. Sitä ennen nämä hiukset on käynyt läpi kaikki sateenkaaren värit sekä 14 vuotta värjäämistä ja mallinvaihtoa. Tässä on mä. Kaikki ne vikoineni. Tässä on mä. Vihdoin vapaana siitä vihasta. Vihasta, jota on kantanut mun sisässä ainakin 10 vuotta. Kun mä ennen katoin peiliin, mä vaan vihasin. Kun mä ajattelin itseäni, mä vaan vihasin. Vihasin sitä, mitä söin, miltä näytin, mitä tunsin. Tällä hetkellä mun keho on oikeasti rikki, murtunut. Mutta mä en vihaa sitä. Mun keho ei välttämättä ole mediaseksikäs, mutta se on vahva, pystyvä ja ennen kaikkea oikeanlainen just semmosena kuin se on. Mun keho on vienyt mut paikkoihin, joista ennen on vaan uneksinut. Ja tehnyt suorituksia, joista en edes koskaan osannut uneksia. Ja silti mä käytin suurimman osan mun valveillaoloajasta siihen, että mä vihasin sitä. Ja vasta nyt kun se on rikki ja aiheuttaa mulle niin paljon muutoksia mun elämään, osaan vasta antaa sille arvoa. Rakas keho, lupaan pitää susta parempaa huolta mun loppuelämäni. Lupaan syödä hyvin vuoksesi. En saadakseni makunystyröille ja aivoille mielihyvää. Lupaan liikkua ehdoillasi. En liian vähän, mutta en liikaakaan. Lupaan, etten enää vihaa sinua. Anna anteeksi.